mulla on tylsää, joko voidaan mennä? No eihän tässä ole kuin vasta alkupalat syöty. No ollaan oltu tässä ravintolassa jo 2 tuntia. No minä en lähde buffetpöydästä kesken syönnin. No täytä kuule tämmönen odotellessasi. Mä täytin tällaisen jo tunti sitten. No juokse vaikka tää ravintola 10 kertaa ympäri, niin siinä on sulle tekemistä. Joo! Tämän kun syön, niin sitten siirryn pääruokaan. Miksi sä muuten syöt niin paljon? Se on kuule kyse siitä hintalaatusuhteesta. Ai sen takia, kun sulle tää buffet on niin kallis. No niin, leikitäänkö vaikka mykkiä?